Kantrai Oy tarjoaa apua arjen askareissa, kuten kaikenlaisessa henkilökohtaisessa ja sosiaalisessa kanssakäymisessä. Avustamme kotisairaanhoidon palveluissa aina lääkkeiden jaosta ja seurannasta lääkepistoksiin. Suoritamme normaalit viikko- ja suursiivoukset sekä erilaiset kausisiivoukset. Meiltä voit tilata hoitotyön ammattilaisen sijaistamaan sairaana, lomalla tai vapaapäivällä olevaa hoitajaa tunniksi, päiväksi tai useammaksi päiväksi tarpeen mukaan. Ammattitaitoista kotipalvelua Rauman seudulla. Kantrai Oy. Työllä on kasvot. Narviautosta raskaan kaluston, henkilöautojen ja moottoripyörien hinaukset, kolariarviointi ja vauriokuvaukset yli 20 vuoden kokemuksella. Päivystämme 24 tuntia vuorokaudessa ja varastoimme ajoneuvot aidatulla alueella. Kun liikenteessä sattuu vahinko, hinausliike ja kolarikorjaamo Narviauto palvelee hyvässä yhteistyössä vakuutusyhtiöiden kanssa. Amarillo tarjoaa aitoa Tex-Mex-ruokaa mausteiseen makuun. Suosittujen fajitasten ja burgerien lisäksi isoon nälkään kunnon pihveä ja sampler-annoksia. Siis pelin jälkeen Amarillo. Tämän kauden runkosarjan viimeinen kotiottelu päättyy Lukon kannalta ikävästi, kun Hämeenlinnan pallokerho haki täydet pisteet Kivikylän areenalta maaleen 0-4. Vierailijoiden tehomiehiä olivat tehot 1+1 iskeneet Juha Kilholma ja Teemu Rautiainen. HPK:n muut maalit kirjattiin Joonas Vihkon ja uransa ensimmäisen liigamaalin uransa ensimmäisessä liigaottelussa viimeistellen Joni Tuulalan nimiin. Lukko pelaa kauden viimeisen runkosarjan ottelussa torstaina Tampereella Ilveksen vieraana. Juha, 4-0 taulussa aika murheelliset lukemat Lukolle tänään. No joo, oli ei lainkaan sitä, mitä lähdettiin hakemaan ja toivottiin. Et HPK oli ihan hyvä, mutta meille ei riittänyt oikein ollenkaan tänään. Niin tänään oli vähän kaikkien ruuti kuiva. Oli joo, ei sen nollalla maalilla vähän vaikea voittaa. Mutta 4 maaliakin omiin menee, niin se on aika paljon. No tässä ollaan kuitenkin ihan hyvissä asetelmissa siihen, että suora kotietu tulee playereihin. No joo, torstain täytyy voittaa, tai en tiedä miten pelit nyt meni, mutta tänäänkin 3 pistettä olisi helpottanut sitä aika hyvin. No ennen kuin pääset lenkille, niin pakko kysyä tähän, että käydäänkö sitä Kosken kanssa useinkin autopesulassa? Aika harvoin, mutta silloin kun käydään, niin nautitaan olan takaa. Ei mitään, kiitoksia, tsemppi. Kiitti. Joni Tuulola, tänään HPK:lle elintärkeät 3 pinnaa täältä Rauman. Millaiset fiilikset jää pelistä? Hyvät jäi, että siinä koko joukkue oli hommissa ja koko joukkue oli hommissa ja saatiin ne tarvittavat 3 pistettä, että torstaina lisää. No, sulla liigadebyytti isän kanssa pakkiparissa tuossa noin ja heti aika komea maali. Ei ollut varmaan ihan heti tämmöiset fiilikset odottaa. Ei todellakaan, että niin, että mitä siihen sanoo, että tein maali, hienoa. No kerro nyt, hehkutan vähän sitä maalia, oli se sen verran komea. No niin, siinä Pino Raman pääsi heittämään, kun keskusta oli tukossa, niin päätin kokeilla jotain vähän hienompaa ja sattui menneen pakita jo vähän itseensä ulos siinä tilanteessa ja siitä oli helppo homma tuikkaa kiekkoreppuun. Isä koputteli vähän tuolla polvareen ennen matsia, niin tuliko sieltä jotain vinkkejä viimeiseen tai ekan peliin? Joo, se on kotona asti, että käytiin fläppitaulun kerran hommia läpi, että kyllä niitä tulee varmasti jatkuvasti. Tuliko siitä mitään erityisiä paineita, että Fajan kanssa pääsi pelaamaan? Ei, että siinä kun pääsin liigan mukaan reenaan, niin siinä se oli vähän sellaista outoa ja isän kanssa samassa kopissa, mutta pelikentällä me ollaan pelikavereita, että
siellä nauttaa pelaamisesta ja tolleen noin. Kyllähän siellä on lisäpotku siihen tuo vielä. No nyt olette askelle lähempää playereita. Mitä odotuksia niihin peleihin? Niin, mennään nyt ensi peli ensi vielä. Koittaa saada 3 pinnaa ja katsotaan missä ollaan sarjataulukossa. Että torstaihin on vielä niin kuin päivä kerrallaan. Ja niin, 4-0 tylyt lukemat taulussa. Mitkä fiilikset tuosta pelistä jäi tänään? No vähän heikot jäi. Kyllä mä odotin tänään Lukolta sitä vähän parempaa niittiä, mitä viime viikolla oli. Semmoista vähän ennen playoff-kiekkoa parempaa, mutta tietysti HPK:lla oli paine siinä, tai paine, mutta vähän oma halu pelata vielä paikasta kymppisakkiin ja halu näyttää ja halu voittaa. Ja HPK oli tänään hyvä työtelijäs joukko, et ei siinä mitään. Tuntuu vähän, että Lukolla ei ollut semmoista viimeistelytahtoa, ihan joka tilanne ei vedetty loppuun asti. Joo, vähän semmoinen hyökkäyspelaamisen viimeistely, varsinkin siellä viimeinen sotatantereelle meno, niin puuttu tänään, että ei oltu valmiita maksamaan sitä hintaa, mitä tarvitaan tällä keväällä. Että se ei ole mikään nätti maali tarvitse olla, että pääasiassa, että se saadaan sen maalin sisään. No, mennään pelin käännekohti. Mikä oli ensimmäinen käännekohta sun mielestä tänään? No kyllä mä otan työnteon tuosta ensimmäiseksi taas, että toi, niin kuin mä sanoin, niin HPK oli hyvä työtelijäs joukkue tänään, paljon työtelijämpi kuin Lukko, ja HPK oli valmiimpi tänään tähän otteluun ja teki niin kuin kaikki peliosa-alueet niin hyvin kuin vaan voi tehdä ja mitä voittoa vaaditaan. Et ei mun mielestä vaadi enempää. Entäs pelin toinen käännekohta? No ylivoima, alivoima, että mahtakohan Lukolla olla 4-5 yritystä ja Kerholla oli yksi ja siitä maali, niin ei se jätä kans mun mielestä niin kuin selittelyä. Et kyllä se osa-alue täytyy olla tällä keväällä kunnossa ja liigan tilastojen mukaan Lukolla on sarja toiseksi paras ylivoima, niin mun mielestä hämää tilastot kyllä tässä kohtaa. No mikä se kolmas käännekohta, sitä on vaikea arvata? No se on maalivahti, että nuorten maailmanmestari vastaa helmikuun kuukauden pelaaja, niin Saras oli oikein loistava nolla peli ja varmoi torjunta. Ja Zapolski ei ollut ihan varma oma itsensä tänään, että lauantai ainakin varmempi, mutta ei tänään ihan, että muutama oli semmoinen, minkä sekin olisi voinut ottaa kiinni. No mennään vähän muihin asioihin. Tänään nähtiin harvinaista herkku Raumallakin. Marko Tuulola pelannut. Isä, poika, pakkipari tänään. Millaisia fiiliksiä herätti? No totta kai se on hieno nähdä, että tämmöisiä pakkipareja löytyy ja vanhat miehet jaksaa painaa niin kauan, että oma poika tulee sieltä mukaan. Se on hieno, että nämä tulee ja varsinkin, että Joni menestyy ihan hyvin, ettei ne jäänyt mitenkään jalkoihin. Että on ihan hyvä alku mun mielestä Turalle. Itsellä henkilökohtaisesti aika puskista Jonin pelaaminen tuli ja aika hienoja otteita. Totta kai ensimmäisessä peleissä voi tapahtua mitä vaan, mutta oli aika loistava maali ja muutenkin ihan varmaa pelaamista. Joo, siis se maali mitä hän teki, niin se oli vähän niin kuin kokeneemmankin kehäketu tekemään. Että ei lainkaan olisi uskonut, että tämmöinen 18-vuotias poika niin tekee siitä, mutta tietysti nuorella pojalla ei päätä huimaa vielä näissä kekkereissä ja uskalleta koittaa ja näin päin pois. Mutta tärkeä juttu, että saa luottaa ja uskallusta ja rohkeutta. Sitä kautta ne nuoret kehittyy. Nähdäänkö me tässä seuraava Juuso Hietanen tai joku muu vastaava? No toivottavasti jotain tämmöistä tulevaisuutta tullessaan. Et katsotaan. Ei mitään, lähdetä tästä katsoa millaisin runkosarjan viimeisessä pelissä käy. Nimenomaan joo, torstaina jännä paikat vielä. Katsasta halvemmalla, klikkaa plus.fi ja varaa aika. Plus katsastus. Rauman lämpökartano Oy on raumalainen perheyritys. Kokemuksemme 25 vuoden ajalta antaa takuun onnistuneista kotisi lämmitysratkaisuista tai uuden ilmeen luomisesta kylpyhuoneeseen. Urakointikohteitamme ovat kaikki alaan liittyvät rakennus- ja korjaustyöt aina omakotitaloista suuriin laitoksiin. Rauman lämpökartana Oy. Minun kotikaupungillani on oma kieli. Puutaloidyllia. Hieno historia. Monia museoita. Talouskunnossa. Se
Sen takana on tuhansia tutkimustunteja. Alansa huippuasiantuntijoita. Se on yhdistelmä huomispäivän teknologiaa. Ennaltaehkäisevää turvallisuutta. Nopeutta. Se suunniteltiin sinua ja perhettäsi varten. Sinua ja perhettäsi varten. Lääkärikeskus Minerva. Kurvaa Karlaan. Karla huoltaa ammattitaidolla ja asiakasystävällisesti kaikki autot. Lisäksi kerrytät bonusta kaikista huollon palveluista ja varaosaostoista. Hankin nyt Goodyear tai Sava-renkaat Lonsin kumista. Saat 12 kuukautta kulutonta ja korotonta maksuaikaa Resurssbank-rahoituksella. Goodyear renkaista 100% feel good -takuu. Jos et ole tyytyväinen, saat tilalle uuden tuotteen tai rahasi takaisin. Tule Lonsin kumiin. Anteeksi, mä kävisin tuolla. Kauan. Ihan pikku hetki. Nyt tarvitsis vähän apua. Kokeilis nyt. Morjes. Keittiöt. Tommosia tarttis. Hetki pieni. Homma hoidettu. Joo, tosi mukava paikka. Porukka oli mukava ja avuliasta. Juhuu, sain. Itse asiassa mä löysin itsellenikin hieman kaiken näköistä. Hey buddy, what are you doing in Rauma? I'm studying international business. You should check it out. No niin, runkosarjan viimeinen kotiottelu päätöksessään. HPK vei pisteet. Ensimmäinen puheenvuoro HPK-päävalmentaja Pasi Arvosalle. Kommentit ottelusta. Ole hyvä ja onnittelut voitosta. Kiitos. Totta kai erittäin tyytyväinen. Niin kuin Risto tuossa tullessa sanoi, niin valo on edelleen tunnelin päässä ja nyt ollaan niin kuin kamppailemassa Ilveksen kanssa tasapisteessä. Ja ei mitään. Torstaina. Toivottavasti Hämeenlinnan halli on täyteen ja päästään taistelemaan siitä playoff-paikasta. Tosi tyytyväinen joukkueen niin kuin puolustusmoraaliin, se oli hyvää tänään ja onnistuttiin sitten tarvittavat maalikin tekemään. Ja tietysti Saros, huikea suoritus nolla peli Raumalla, niin iso plussa vielä siihen, ei muuta.
Kiitoksia. Sitten kotijoukkueen päävalmentaja Risto Duffa, kommentit, ole hyvä. Joo, kiitoksia vaan. Ja hienoa. Mä oon, jos nyt joskus, tietenkin tässä itse harmittaa oma suoritus, mutta sitten jos se joku lämmittää, niin se on kyllä kaikille meille tätä urheilua tekeville, niin tuossa on iso oppi tuossa HPK:n tiessä, että jos sen haluaa niin nähdä. Mutta meidän suorittaminen tänään, niin eihän me, tulos oli 0-4, se oli selvä. Ei me hirveästi oltu jäljessä, mutta siinä on se urheilun suuri tekijä, tämä oikea sisäinen motivaatio toisella, kun on se paikka, että voitolla voi vielä jotakin saada, ja meillä ei niin selvää panosta siinä, niin se ero näkyy tuossa puolustamissa, minkä kollega tässä mainitsi, ja kyllä se sitten myös siinä hyökkäämisessä. Eihän HPK:lla hirveästi paikkaa ollut, mutta erittäin hienoja viimeistelyjä, jotka meillä jäi sitten niin kuin oikeastaan näkemättä tänään. Mutta ei se meidän osalta kuitenkaan, niin meitä mitataan sitten ensi perjantaista lähtien eteenpäin, tai viikon päästä perjantaista lähtien eteenpäin. Ja tähän ei voi kuitenkaan, tämä ei ole se koko kuva, mitä me ollaan. Että meillä on näköjään nyt tämä vaihe vaan menossa. Kiitoksia. Aloitetaan helpolla. Nimi, numero ja pelipaikka. Harri Tikkanen, 55, puolustaja.
No mitkä se on Tikkasen perhesuhteet ja harrastukset? Poikamies ja harrastuksena kalastus ja opiskelu. No onko tullut opiskeltua valmiiksi siviiliammatti vai onko nyt menossa juuri tämä, tai mitä opiskelet? No merkonomiksi tällä hetkellä ja yliopistossa on Lappeenrannassa vielä kirjoilla, että ammatti on vielä hakusessa. No sulla on jonkun verran uraa jo takana. Ketä on tällä hetkellä sun esikuva, tai on ollut aikaisemmin sun esikuva jääkiekkoilijana? Aikojen alussa oli Brian Rafalski, sitä tuli seurattua. Hän oli hieno pelaaja ja sulava liikkeinen puolustaja, niin häntä tuli paljon seurattua. Ja sitten kotipaikkakunnan Lappeenrannassa oli niitä tuttuja, ketä tarkemmin sitten seurasi. No kuka sun paras pelaaja, jonka kanssa olet päässyt pelaamaan samaan joukkueeseen tähän mennessä? Pettisen Tomin kanssa oli hyvä pelata, sillä pelattiin monta vuotta parina ja homma toimi aika hyvin. No miten siitä itse näkisit, mitkä on sun vahvuudet jääkiekkoilijana, niin kentällä kuin kopissakin? Varmaan kentällä taisteleva ilme, liikkuvuus, kiekollinen peli, kopissa ehkä semmoinen positiivisuus ja kannustaminen varsinkin nuoremmille pelaajille. No moni pelaaja on vastannut, että Tikkanen on paljon äänessä kopissa, niin ketä sun lisäksi on paljon kopissa äänessä ja kenen vitsit on semmoisia, että ei vaan pysty enää kuuntelemaan? Kyllä ylivoimaisesti eniten äänessä on Uusikartanon Aki tai Honkaheimo Otto, että niiltä ei sun vuoro saa. Ja vitseissä ei kyllä Nurmen Teemun juttuja kyllä kauan jaksa kuunnella. Että. No mitkä se on sun henkilökohtaiset tavoitteet tulevaisuudessa? Kyllä se on voittaminen ehdottomasti, että miesten tasolla en ole voittanut sitä kirkkainta vielä, niin se on ehdottomasti tavoite. Sitten heitetään tähän pieni veikkaus suora. Ketä veikkaat, että voittaa SM-liigan pistepörssin tällä kaudella? Petteri Nummelin. No mitäs Kuumakalle-osasta, kuka vie jäähykuninkuuden? Markus Kankaanperä. Lukas on paljon nuoria jätkiä Nummelinista. Aleksi Saarella ikähaitari on aika iso. Ketä nuorista jätkistä nousee tällä kaudella paras valoja? Sanoit Saarella alun nimen, niin hän varmaan tulee olemaan seuraava tähti kyllä. No, kun otetaan huomioon hyökkäjät, puolustajat, maalivahdit, kaikki pelipaikat, kovia paluumuuttajia, kuka on paras pelaaja, ketä SM-liigassa tällä kaudella kiekkoilla? Petteri Nummeli. Kuvaile tähän loppuun Lukon joukkuetta vielä kolmella sanalla. Taisteleva, taitava, kokenut.